No niin, hyvää huomenta. Siellä ihmisetkin saa jo vähän aamupalaa eteen täällä Espoossa. Eli oikein paljon tervetuloa paikalla olijoille sekä sitten verkon kautta esitystä seuraaville tähän aamiaistilaisuuteen ja webinaariin. Ja tänään meillä on aiheena verkkolaskutus. Webinaari osallistuville tiedoksi, että voitte sieltä comment-boksin kautta esittää kysymyksiä. Meillä on täällä henkilö, joka monitoroi sitä boksia, niin sitten aina esiintyjille ne kysymykset aikanaan päätyy ja voidaan niihin vastata. Sama koskee myöskin paikalla olijoita, eli jos jotain kysymyksiä tulee esityksen aikana, niin ei muuta kuin käpälää pystyy. Mun nimeni on Juho Värty, mä toimin account managerina tässä Suomen myyntitiimissä. Tässä sanotaan Turku, Tampere, Helsinki kolmio sisällä aika paljon reissailen asiakkaille ja hoidan semmoista suurehkoa asiakassalkkua, jossa on sitten pieniä, aina niin kuin pienistä tilitoimistoista isoihin pörssiyhtiöihin asiakkaita. Ja täällä mulla naisparina on tänään Jari Lampinen meidän myynnin tuesta. Huomenta. Tervetuloa. Siellä on siellä ne palautelomakkeet, niihin voitte laittaa muistiinpanoja. Jos ette kysy nyt, niin palataan sitten teidän kysymyksiin myöhemmin jälkikäteen. Täytyykää niitä. Vedetään kahdessa osassa tätä aamun sessio, eli Juho puhuu enemmän sähköisten laskujen lähettämiseen liittyvistä asioista, vähän trendeistä, ja mun vastuulla sitten on enemmän tuo vastaanottopuoli, mitä siihen tulee laskujen vastaanottoon, ja käydään myöskin muutama demo läpi näistä meidän tuotteista. Joo. Mennään tosiaan eteenpäin. Tuossa on agenda, mikä meillä on, että ei varmaan tuossa nyt ihan samassa järjestyksessä asioita käydä läpi, että meillä on tosiaan tämä näkökulma, että ensiksi lähtevä pää ja sitten vastaanottopää, ja puhutaan tuossa alkuun vähän, mitä verkkolaskutuksen trendit on tänä päivänä, mutta kaikki nämä topikit, joita tuossa agendakalvolla on esitetty, ne tullaan kyllä varmasti käymään läpi. Ei muuta kuin lähdetään menemään eteenpäin. Alkuun Basfaresta lyhyesti vähän numerotietoja ja kerrotaan vähän, että mitä me ollaan, että täällä on osa on meidän jo olemassa olevia asiakkaita ja yhtiö on jollakin tavalla tuttu ja sitten osa on sellaisia, jotka eivät meidän asiakkaana vielä ole ja tietysti olemassa olevillekin on aina mukava esitellä näitä meidän hienoja lukuja. Eli me ollaan lähdetty liikkeelle tuona vuonna 1985, silloin lähdettiin semmoisella pienenä startuppina liikenteeseen ja ollaan sitten tässä vuosien varrella tai vajaan 30 vuoden aikana kasvettu tuommoiseksi 1500 hengen maailmanlaajuiseksi organisaatioksi, että Etelä-Amerikkaa ja Afrikkaa lukuun ottamatta toimitaan kaikilla mantereilla. Meitä on listattu Helsingin pörssiin vuonna 2000 ja tänä päivänä meidän liikevaihto pyörii tuolla 120-130 miljoonan paikkeilla. Ja meidän kunnianhimoinen tavoite on kasvaa maailman suurimmaksi tällaiseksi kaupankäyntiverkostoksi, jossa kulkisi vuosittain 150 miljoonaa sanomaa, tarkoittaen siis joko ostolaskua tai sitten tilaussanomaa. Ja tällä hetkellä pyöritään tuommoisessa 80 miljoonan vuosivolyymissa ja tavoite on, että vuonna 2015 aikana päästään sitten sinne 150 miljoonaa, eli tahti on aika kova. Että meidän sanotaan core-bisnestä on noin hankinnasta maksuunratkaisut, tarkoittaen siis ostolaskun käsittelyä ja siihen liittyviä tukitoimintoja, kuten tilaussanomia, matkalaskuja. Ja sitten myöskin tämä verkkolaskujen välitys, eli operaattoripalvelut on ihan keskeisessä roolissa meidän strategiassa. Siinä on vähän lisää lukuja sitten tuosta meidän Commerce Networkista ja se, mikä on tämän asiakashyödyn kannalta olennainen luku, on tuo oikealta löytyvä 170 yhdysliikennekumppani. Itse asiassa niitä taitaa olla tätä nykyään jo vähän enemmän, että meillä ei edes kalvot pysy perässä tuossa, kun se kasvaa niin valtavalla vauhdilla. Eli tarkoittaen siis sitä, että meillä on tällaiset kauttakulkusopimukset eri operaattoreiden kanssa, eli jo mikäli vaan vastaanotto-operaattori tai lähettäjäoperaattori kuuluu noihin meidän 170 kumppaniin, niin me pystytään takaamaan sellaisen laskun perille meneminen operaattorista ja formaatista riippumatta. Eli meidän peitto verkkolaskujen välityksessä on maailmanlaajuisesti äärimmäisen hyvä ja Suomessa voidaan puhua 100% peitosta käytännössä, eli meidän kautta varmasti perille laskun saa menemään. Ja muutenkin paljon on komeita lukuja muutenkin, että yli miljoona loppukäyttäjää
yli 1 miljoona aktiivista ostajaa ja toimittajaa. Ja yli 60 tuettua verkkolaskuformaattia. Eli me ollaan tuommoinen verkkolaskujen välityksessä tuollainen täyden palvelun talo ja erittäin uskottava toimija sillä saralla johtuen juuri siitä, että tämä on niin keskeinen osa meidän strategiaa ja kasvusuunnitelmia. Siinä vähän väläytellään noita meidän asiakkaita. Tuolla on tulossa vielä sitten operaattoripalveluiden osalta lisää referenssejä, mutta tässä on sanotaan sellaisia asiakkaita, joilla on laajasti meidän tuoteportfoliota käytössä, että on verkkolaskupalveluita, hankinnasta maksuratkaisuja, talousohjauksen tuotteita ja niin edelleen. Mutta katsotaan niitä verkkolaskureferenssejä sitten tarkemmin tuolla myöhemmillä kalvoilla. Voitaisiin alkuun katsoa vähän verkkolaskutuksen trendejä, mitä tällä hetkellä maailmassa tapahtuu. Sitten voidaan vähän puhua siitä, että mitä verkkolasku käytännössä on, mitä se ei ole, mitkä sen bisneshyödyt on ja niin edelleen. Eli tänä päivänä sanotaan näin, että Suomessa me eletään vähän tällaisessa luottamusyhteiskunnassa, että meillä ei sinällään tämä viranomaispaine välttämättä ole se, joka näitä tarpeita luo, vaan me haetaan aina niitä kustannussäästöjä ja ollaan tavallaan aina sitä edelläkävijä kansaa tällaisissa sähköisissä asioissa yhdessä muiden Skandinaavia ja Baltian kansojen kanssa, mutta esimerkiksi latinalaisessa Amerikassa niin aika keskeisenä driverina on sitten tämä, että viranomaiset haluaa kannustaa sähköiseen kaupankäyntiin siksi, että se tekee harmaan talouden huomattavasti vaikeammaksi. Ja ei varmaan ihan ensimmäinen intuitio välttämättä olisi, että latinalainen Amerikka on se osa maailmaa, jossa tämä verkkolaskutus kasvaa, mutta kyllä tänä päivänä, mitä tutkimuksia ollaan tehty, niin nimenomaan näiden niin kuin viranomaisten asettamien asetusten ja suositusten myötä, niin tämä business kasvaa tosi rajusti tuolla latinalaisessa Amerikassa. Tässä on screenshottia tällaisesta raportista, missä ollaan tutkittu verkkolaskun kasvua eri maissa ja myöskin sitten syitä sille verkkolaskun kasvulle. Ja täällä vilahtelee tällaisia maita kuin Argentiina, Brasilia, Chile, Guatemala, Meksikoa. Eli tuo latinalainen Amerikka kasvaa tällä hetkellä todella rajusti. Ja sitten taas samaan kasvua on paljon Euroopassa, mutta toki me ollaan Euroopassa ja varsinkin Pohjois-Euroopassa jonkun verran sitten edellä tota muuta maailmaa. Ja tässä on lukuja siitä, mitä nämä verkkolaskutukseen liittyvät tutkimukset on laskeskelleet, että minkälaisia rahallisia hyötyjä täällä on mahdollista saada. Tuo keskimmäinen luku on aika huikea, että tällä sähköisellä kaupankäynnillä voitaisiin globaalisti säästää 2 biljoonaa dollaria. Tällainen yksinkertainen ekonomia ei oikein ymmärrä, että minkä kokoinen luku toi on tai monta nollaa siinä on. Mutta sitten täällä on, kun ajatellaan, että säästöpotentiaali per lasku saattaa olla 16 dollaria, ja kun mietitään, kuinka paljon laskuja globaalissa kaupankäynnissä kulkee vuosittain, niin nopeasti siitä sitten tollainen lukema voi kertyä. Rahallisten säästöjen lisäksi on myöskin ihan tällaisia sanotaan saatavien saamiseen liittyviä hyötyjä, joita tästä koituu, eli laskujen kiertoaikoja pystytään tiputtamaan sähköisellä käsittelyllä alaspäin. Ja käytännössä tuommoista 5-10 päivää pystytään nopeuttamaan laskukiertoa, sitä kautta laskun maksua, ja tämä on varsinkin myyjälle sen kassanhallinnan kannalta äärimmäisen tärkeää, että laskutus toimii tehokkaasti. Siinä on vähän karttaa siitä, miten toi on maailmalla jakautunut tämä verkkolaskutuksen kehitys. Kellekään ei varmaan tule yllätyksenä se, että me ollaan Suomessa ja Pohjoismaissa, ja sitten tietysti tämä sähköistymisen ihmemaa Viro, niin me ollaan edelläkävijöitä maailmanlaajuisesti. Sitten tuo Eurooppa, Pohjois-Amerikka tulee pikkasen jäljessä, mutta ovat kuitenkin aika hyvässä kehityksessä tuossa liiketoiminnan ja laskutuksen sähköistymisessä. Ja tuossa no aiemmin mainitut latinalaisen Amerikan maat on myös kehittyneet erittäin lupaavasti, että oikeastaan sitten tällaiset, niin kuin, jotka tässä kehityksessä on jääneet pois kyydistä, on oikeastaan sitten tuollaisia kehittyviä talouksia, jossa se joka tapauksessa se elinkeinoelämä ei ole niin kehittynyttä kuin muualla maailmassa. Mutta kyllähän nämä trendit on ihan selkeästi nähtävissä, että kasvu on aika voimakasta maailmanlaajuisesti kaikissa maailmankolkissa. Tämä on tällainen tilkkutäkki, joka puolelta maailmaa löytyy vahvoja kasvajia ja edelläkävijöitä, että ei ole niin kuin yleensä, että Länsi-Eurooppa menee etelä ja muu maailma perässä.
Tässä kalvolla taas kuvataan sitten kuluttajaverkkolaskutuksen tilannetta Euroopassa. Eli meillekin iso kasvun mahdollisuus on, että kun ollaan jo aika pitkälle Suomessa sähköistetty tuota yritysten välistä kaupankäyntiä, niin meillä on mahdollista sitten kasvattaa liiketoimintaa meidän, mikä on meille strategisesti tärkeä kasvualue, on toi B2C, eli kuluttajaverkkolaskutus. Joukossa on varmaan osalla ihmisistä on tämä asia jo tuttu omalta kohdalta, että osa laskuista tulee verkkopankkiin e-laskuna. Itselleni ei tule ainuttakaan paperilaskua enää tällä hetkellä. Kaikki tulee e-laskuna. Verkkopankki menee vielä sillä automaattimaksatuksella eteenpäin. Eli mun ei tarvitse huolehtia muuta kuin siitä, että tilillä on tarpeeksi rahaa ja muuten laskut menee maksuun automaattisesti. Suomi ja Ruotsi on ihan hyvässä kehityksessä. Ollaan päästy tuommoiseen 15-40% sähköisyysasteeseen. Norja huitelee yhdessä Tanskan kanssa sitten ihan omissa lukemissaan, että ollaan tuolla yli 40%, ja sitten tuo muu Eurooppa tulee valitettavasti vasta tuossa alle 15% sähköisyysasteessa kuluttajapuolella, mutta todennäköisesti tässäkin on odotettavissa aika rajua kasvua, ja varmaan moni maa tulee tässä seuraavien vuosien kuluessa hätyttelemään tuota 40% sähköisyysastetta. Eli tämä on sellaista liiketoimintaa ja sellaista kehitystä, joka tapahtuu äärimmäisen nopeasti maailmanlaajuisesti. Siinä on, meidän markkinointiväki on kerrankin onnistunut hyvin niin kuin tiivistämään meidän asiakaslupauksen, että mä aina pelkään sitä keskustelua, että voi kun kukaan ei vaan ikinä kysyisi, että siis mitä se Buzzfeed ihan oikeasti tekee, koska siihen kysymykseen on niin vaikea vastata lyhyesti. Mä aina vastaan, että me tehdään taloushallinnon sähköistämistä ja automatisointia, niin sillä sen pystyy tiivistämään yhteen lauseeseen. Mutta se, mikä meidän asiakaslupaus on sähköisen kaupankäynnin kannalta, on helpompaa ostamista, parempaa myymistä. Eli laskut kulkee sähköisesti, tilaussanomat kulkee sähköisesti, se tuo kontrollia, läpinäkyvyyttä, helpompaa saatavien hallintaa, nopeampaa laskunkiertoa, nopeampaa saatavien kiertolukuja ja niin edelleen. Ja sitten myöskin me ollaan tulevaisuudessa tullaan tähän sähköiseen kaupankäyntiverkostoon liittämään myöskin rahoituspalveluita, eli sillä tavalla myöskin tullaan auttamaan sitä meidän asiakkaiden kassanhallintaa, että me ollaan tämän vuoden aikana julkaistu yhteistyö Mastercardin kanssa, ja siitä on varmaan sitten erillisiä sessioita ehkä tulossa jossain vaiheessa, missä siitä kerrotaan sitten tarkemmin. Verkkolaskutuksen haasteita tai oikeastaan niitä drivereita, jotka yrityksiä ajavat verkkolaskutukseen, niin ensinnäkin tuo aiemmin mainittu lyhyempi laskutuksen sykli, eli kyllähän niin kuin hyvän ja terveen liiketoiminnan on lähtökohtaan se, että laskutusta pitäisi pystyä tekemään mahdollisimman etupainotteisesti. Optimitilannehan on se, että pääset laskuttamaan tuotteesi tai palvelusi jo ennen kuin sitä on edes toimitettu, mutta aika harva yritys tähän pystyy. Mutta joka tapauksessa kuitenkin käyttöpääoman hallinta on tänä päivänä aika tärkeä osa liiketoimintaa. Ja sähköinen laskutus auttaa sitten siihen, että myyntisaatavat konvertoituvat kassavirraksi vähän tehokkaammin. Sitten on kustannussäästöt. Tuossa seuraavilla slaideilla vähän havainnollistetaan tarkemmin sitä, että kuinka paljon verkkolasku säästää verrattuna paperilaskuun ihan. Kun ruvetaan kaikkia mahdollisia kustannuksia sinne vyöryttämään, alkaen niistä paperiprinttauskustannuksista ja sitten kun otetaan vielä mukaan esimerkiksi käytetty työaika ja tällaiset asiat, niin säästöpotentiaali on aika huikea. Sitten se tuo, tällaista sanotaan laatua ja läpinäkyvyyttä myöskin siihen prosesseihin. Tiedetään, sanotaan ostolaskupuolella tiedetään, että missä käsittelyvaiheessa mikäkin ostolasku on ja kenen pöydällä se makaa ja milloin se on menossa maksuun ja näin poispäin. Ja toisaalta taas sitten lähtevässä päässä niin päästään näkemään se, että kenelle mikäkin lasku on lähtenyt ja milloin. Ja myöskin se, että onko se mennyt perille. Että meillä on aika hyvät työkalut tuon laskuliikenteen tarkkailemiseen ja sitten myöskin isoille laskumäärille. Tässä on hieman siitä säästöpotentiaalista. Eli sanotaan, kun lähdetään täältä yläpäästä liikkeelle, niin pelkästään tuo tulostuskuoritus ja lähetys, kun siihen vyörytetään noita työaikakustannuksiakin vielä. Jokainen tietää, kuinka kallista varsinkin Suomessa tuo yksittäisen ihmisen työn teettäminen on niin sähköisessä laskussa
se periaatteessa on nolla, tai ehkä tuonne voidaan jokunen sentti siitä työajasta laittaa sitten, koska kuitenkin sähköinenkin lasku pitää lähettää, mutta kuitenkin niin kuin sanotaan, päästään jo ehkä tuommoiseen 4 euron säästöön jo tuossa tulostus-, kuoritus- ja lähetysvaiheessa. Sitten saattaa tulla vielä muita kuluja tuolla myöhemmin, jotka nostaa sitä sen yksittäisen paperilaskun kustannusta vaan entisestään. Isona kulueränä tuolla tuo toiseksi viimeinen rivi, eli arkistointi, joka sitten sanotaan, että paperimapit versus sähköinen arkistointi, niin kustannusero on aika huikea. Ja viimeisellä rivillä sitten päästään näkemään, että toi on prosentuaalisesti aika huikea tuo ero, mikä on tuolla paperilaskulla ja toisaalta sitten verkkolaskulla. Että yksittäisen laskun kohdalla 11,10 € tippuu 4,70 €. Ja käsittääkseni nämä on vielä aika varovaisia laskelmia siitä, että mitä ne säästöt saattaa olla. Eli jotkut muut tahot on laskeskelleet vieläkin kovempia säästöjä per lasku. Kysymys sen verran, että toimijoita sitten aineisto meille jälkikäteen vai? Kyllä. Joo, se unohtukin tuossa sanoa, että tämä kaikki aineisto sitten on saatavissa myöskin tämän esityksen jälkeen. Ja mielellään tullaan myöskin sitten kertomaan ihan paikan päällä näistä ratkaisuista tarkemmin. Että jättäkää ihmeessä yhteydenottopyyntöä ja muutakin pyyntöä, jos kaipaatte jotain lisämateriaalia. Saksa muuten englanniksi tai ruotsiksi myös? Englanniksi, kyllä. Joo. Kyllä ihan aiheuttamasti. Toimitaan kaikkialla maailmassa, niin kyllä myös. Joo. Sitten mikä on verkkolasku? Suomessa tämä verkkolaskutietoisuus on aika hyvä tänä päivänä, mutta oikeastaan tämän slaidin idea olisi melkein niin kuin tavallaan tarjota teille aseita sit siihen keskusteluun, kun joukossa on paljon isoja kansainvälisiä yrityksiä, joudutte tätä ideaa myymään myöskin talon sisäisesti sitten ulkomaalaisille kollegoille, niin siinä voi joutua aika monesti sitten perustelemaan sitä, että minkä takia sähköpostiliitteenä lähetetty PDF ei ole verkkolasku tai muita vastaavia keskusteluja, tai miksi ei tehdä EDI-yhteydellä point-to-point-yhteyksiä ja näin poispäin. Eli verkkolaskussa on tärkeää se, että se on ensinnäkin se lähetetään ja vastaanotetaan sähköisesti. Eli niin kuin meidän toimitusjohtaja Esa Tihiläkin on jossain yhteydessä sanonut, että kun se laskudata on siellä lähtevässä päässä sähköisessä muodossa ja se siellä vastaanottopäässä tallennetaan sähköisen muotoon offeret-kontraan, niin miksi ihmeessä siinä välissä tulostetaan paperille, kun se voisi hoitaa sähköisesti. Eli aidossa verkkolaskussa on aina sähköinen laskudata, XML-muotoinen laskudata sekä sitten tuo laskun kuva. Ja verkkolasku täyttää aina myöskin nämä alvivaatimukset. Eli meille toi varsinkin sen takia, että kun tuolla kehittyvillä markkinoilla toi viranomaisten asettama paine on niin kova, niin meille operaattorina on tärkeää, että meidän verkkolaskusovellukset täyttää aina noin alvivaatimukset. Niin se on myöskin tärkeä osa tätä verkkolaskubisnestä, mutta kyllä tuohon argumentti aika monesti ulkomaalaisten kanssa törmää, että sähköpostista se lähetetty PDF-kuva, sehän on verkkolasku. Ja ettehän te nyt sen enempää siellä Suomessa tarvii, mutta sitten pitää osata perustella nämä asiat, että ei se sinälläänhän niin kuin sähköinen PDF-hän on käytännössä vaan sähköinen paperi. Se ei sinällään tuo siihen laskun käsittelyn prosessiin mitään helpotuksia samalla lailla kuin tuo XML-data, joka voidaan imasta ostoreskontraan tai laskun käsittelyjärjestelmään suoraan. Tässä on vähän vertailua siitä, että nämä keskustelut, mitä monesti noita ulkomaaneläjien käydään, juuri nämä tai mitä he tarjoavat niin kuin sähköisen kaupankäyntiin, niin on tuo vasemmalta löytyvä edilasku, jotka toteutetaan yleensä tällaisina point-to-point-yhteyksinä ostajan ja myyjän välillä. Eli jokaisen ostajan ja myyjän välillä joudutaan tekemään oma installaatio, vähän niin kuin jotain lennätin kaapelia vedettäisiin jokaisen välillä. Eli ei ole tällaista niin kuin verkkoajattelua samalla tavalla kuin verkkolaskussa. Ja sit PDF-laskua myöskin tarjotaan monesti. Eli verkkolaskussa, oikeaoppisessa verkkolaskussa siinä pitää olla rakenteellinen data, jolla viitataan siis siihen XML-aineistoon, joka on jonkun verkkolaskustandardin mukainen niin, että laskun käsittelyjärjestelmät pystyvät poimimaan oikean tiedon oikeasta paikasta. Ja sen lisäksi ei-rakenteellinen data, eli siis PDF-kuva, joka helpottaa sitten sen yksittäisen laskun tarkastajan työtä sitä laskua käsitellessä, eli pääsee näkemään sen laskun myös sellaisessa tutussa paperinomaisessa muodossa, ettei tarvitse sitä XML:ää katsella, koska se on sanotaan maallikolle aika vaikeasti tulkittavaa.
Eli edilaskussa on se rakenteellinen data olemassa, mutta siitä puuttuu sitten ei-rakenteellinen laskunkuva, ja sitten toisaalta taas PDF:stä puuttuu se rakenteellinen data, eli verkkolaskudata, mutta on se laskunkuva, niin aidossa verkkolaskussa on molemmat sekä laskudata että laskunkuva. Tämä kaaviokuva kuvaa sitten meidän tarjoamia palveluita verkkolaskutuksen saralla, eli jos lähdetään tuolta vasemmalta liikkeelle, niin siellä on lähettäjän laskutusjärjestelmä, joka tuottaa sitten laskudataa, ja sanotaan, että Suomessa 90% tapauksista se laskudata on joko Finvoice- tai TX-muotoista laskudataa. Siitä se ohjataan sitten meidän verkkolaskupalveluun, ja sitten me toimitetaan se 3 kanavaa pitkin loppuasiakkaalle, eli nämä integroidut verkkolaskut tarkoittaa siis sitä, että se XML-data plus laskun kuva menee sinne loppuasiakkaalle. Sitten on Passware-portaali, joka tarkoittaa tällaista sähköpostiin perustuvaa systeemiä, eli vastaanottaja saa sähköpostiviestin, että voit käydä noutamassa laskun täältä portaalista, ja sitten printtaa. Eli siinä ei ole mitään laskua itsellä, että ne pitää aktiivisesti mennä hakemaan? Ja pitää mennä hakemaan, joo, että ei mene sähköpostin liitteenä sitä laskua, koska se ei sinällään palvele sitä, että kuitenkin tuo verkkolaskutukseen kuuluu se, että sieltä pystyy imuroimaan sen laskukuvan lisäksi myös sen laskudatan, niin sitten se, että e-mailin liitteenä kulkisi sekä XML- että PDF-kuvaa, niin se ei ole kovin mielekästä sitten laskun lähettämisen kannalta. Sitten on tuolla alhaalla sitten nuo paperilaskut, joihin meillä on siis printtauspalvelu, jonka kautta pystytään lähettämään paperilaskut niin, että teidän ei tarvitse enää ainuttakaan paperia lähettää sieltä omasta konttoristanne, vaan me huolehditaan tuosta teiltä lähtevästä laskudatasta sitten laskut eteenpäin paperilaskuna. Eli kuten aiemmin mainitsin, niin täällä laskutusjärjestelmään tehdään tuollainen integraatio, eli tehdään se XML-integraatio siihen, eli se tuottaa tuo laskutusjärjestelmä laskuaineistoa sieltä ERPistä. Se on monesti Finvoicea tai Teapsia, joka on meille ihan semmoista, sanotaan plug and play-tyylistä kamaa. SAPin käyttäjiä ehkä joukossa on. SAPi tuottaa niin sanottu aidokaineistoa, jossa sitten joudutaan tekemään konversiotyötä, mutta toisaalta meillä on noista SAPi-integraatioista sen verran vahva kokemus, että ne kyllä varmasti ihan kohtuullisilla työmäärillä saadaan ne integraatiot tehtyä. Eli lähtemään päähän pitää saada sellainen integraatio, että se saadaan niin kuin helposti tuonne meidän verkkoon Teapsi-muotoisena, ja siitä sitten lähdetään kuljettamaan laskua eteenpäin loppuasiakkaalle. Se ohjautuu meidän verkkoon, jossa tehdään sitten tiettyjä asioita, eli se validoidaan se laskudata, eli katsotaan läpi, että se on kaikki niin kuin verkkolaskutuksen vaatimukset täyttämään. Sitten tehdään nuo sanomien muutokset. Konversio, aiemmin mainitsin jo tuon, että sillä verkkolaskuformaatilla ei ole väliä enää siinä vaiheessa, kun se tuonne meidän verkkoon päätyy. Eli jos lähtevässä päässä on Finvoice ja vastaanottaja ottaa sitten sitä sappiinsa, sitä aidokkiaineistoa, niin me tehdään se konversio tuossa matkalla sillä tasan samalla transaktiohinnalla, kuin millä se menisi sitten pelkkänä Finvoice-laskuna. Eli tämä on sinällään niin kuin lähettäjälle huoletonta, kun sen on kerran tuonne meidän verkkoon laittanut, niin siitä se sinne loppuasiakkaalle myöskin oikeassa muodossa päätyy. Sitten on tällaisia lisäpalveluita, mitä siellä vielä on, että esimerkiksi sähköistä allekirjoitusta jossakin, sanotaan Saksanmaalla, missä ollaan vielä konservatiivisia, äärimmäisen tarkkoina halutaan noille laskuille vielä sähköisiä allekirjoituksia. Me tarjotaan myöskin niitä palveluita, mutta sille sanotaan Suomen maalla aika harvoin kysyntää on. Et siinä on turvallinen tiedonsiirto, tukipalvelut ja sitten tehdään aina tuo palvelutasosopimus SLA, eli se tietty taso, joka me taataan sen sopimuksen puitteissa sille operaattoripalvelulle. Ja sitten on myöskin tarjotaan hyviä työkalut sen laskuliikenteen seurantaa ja raportointiin. Eli puhutaan tämmöistä Passware BT-monitor-palvelusta, jolla pystyy sitten niitä omia sekä lähteviä että saapuvia verkkolaskuja seuraamaan. Liittyisit SAPiin ja lähettäessä päässä täytyy tehdä konversioon tehdä SAPissa? Ne tulee niinku siihen lähetysliittymään. Jari varmaan osaa vastata tähän paremmin, että missä kohtaa konversio tulee. Meidän palvelussa. Niin, niin toisin sanoen just sitä, että ei tarvitse niinku muokata sitä meidän. Ei. Joissain tapauksissa kyllä. Eli silloin kun sä tulostat paperin, niin siinä on kaikki täydellisesti mukana, mutta SAPin kohdalla niin joskus sieltä puuttuu, kun se otetaan se itse laskudata,
käsittelyyn, ja meidän konsultti katsoo, niin sieltä laskudatasta saattaa puuttua joku kenttä. Vaikka se on siellä paperilla, mutta se puuttuu siitä laskudatasta. Ja silloin sinne konsultti, SAP-konsultti tekee sinne niitä semmoisia laajennuksia. Ja nämä projektit yleensä lähtee liikkeelle sillä, että me analysoidaan näytetiedosto, katsotaan miltä se näyttää sitten tuota SAPin tuottama laskuaineisto, ja sen perusteella sitten tehdään työmääräarvio. Että sanotaan, että jos se on sopivan niin kuin rikasta se laskudata, niin siinä päästään kyllä aika suht pienillä työmäärillä, mutta toki tietysti saattaa olla, että sieltä SAPin päästä tulee myös töitä, mutta konversio kuitenkin tapahtuu tuossa lähtevässä päässä, ja se laitetaan tuonne meidän verkkoon sitten käytännössä yleensä kolmella eri metodilla, eli tuollaisella FTP-siirrolla FTP-polkuviivan kautta, tai sitten laitetaan tuolla meidän omalla softalla, eli meillä on semmoinen Java-klientti kuin PT-konnektori, jota voidaan käyttää tuohon lähettämiseen, tai sitten jotkut asiakkaat, jotka käyttää meidän maksuliikennettä, niin käyttää sitten sitä maksuliikenneohjelmaa tuon laskudatan siirtämiseen meidän verkkoon. Sitten me tarjotaan tällaisia asiakasaktivointipalveluita, sekä asiakas- että toimittaja-aktivointia. Tässä tapauksessa nyt puhutaan asiakasaktivoinnista, mutta se, mikä meidät erottaa monista muista operaattoreista, on se, että meillä on hirveän suuri halu päästä tuosta paperilaskumassasta eroon, koska me tuotetaan meidän paperilaskujen lähetys, eli printtauspalvelut kumppanin kautta, niin jokainen ymmärtää, että meillä ei siitä itselle kovin suurta siivua kerry, ja kyllä meidän business on niin kuin tuolla sähköisissä laskuissa, eli me halutaan auttaa meidän asiakkaita nostamaan tuota sähköisyysastetta, kun taas jotkut meidän kilpailijat pitää niin kuin kynsin hampain kiinni tuosta paperilaskumassasta juuri siksi, että he taas tekevät sitten liikevaihtonsa ja katteensa siellä paperilla. Eli on eri tapoja, miten tuota sähköisyysastetta saadaan nostettua. Jos näihin meidän aktivointipalveluihin lähdetään, niin voidaan yhteistyössä meidän kanssa suunnitella sitä, että kuinka aggressiivisella tyylillä lähdetään sitä sähköisyysastetta nostamaan. Eli voidaan tuollaisella pehmeällä metodilla lähteä alkuun, ja sitten se verkkolasku, volyymin määrän kasvaminen on aika maltillista, mutta voidaan sitten ottaa aina kovempia keinoja käyttöön. Eli voidaan selvittää sitä vastaanottajien verkkolaskun vastaanottovalmiutta. Me tarjotaan esimerkiksi sellaisia palveluita, että käydään teidän asiakaslista läpi, ristitalkoidaan se meidän verkkolaskurekistereiden kanssa, ja sillä tavalla sitten löydetään tällaisia vastinpareja, että sieltä löytyy tällaisia aktiivisia verkkolaskuvastaanottajia, joista te ette vaan ole olleet aikaisemmin tietoisia, eli olette lähettäneet sinne paperilaskuja siksi, että se joskus sinne myyntireskontraan on tallentunut paperilaskuvastaanottajaksi. Ja sitten on myöskin tällaista niin kuin voimakkaampaa lähestymistapaa, eli lähetetään oletuksena aina verkkolaskuja ja tavallaan tähdätään aggressiivisesti siihen, että se verkkolaskutus on se ainoa oikea tapa tehdä kaupankäyntiä, ja sillä yleensä sit sillä aktiivisella työllä saadaan nuo laskutuksen kustannukset laskemaan ja päästään siihen tilanteeseen, johon tällä verkkolaskutuksella tähdätään, eli niihin kustannussäästöihin. Tässä vähän tarkemmin kuvaa sitten siitä, käydään noin kolme lähetyskanavaa vähän tarkemmin läpi. Eli kuten aiemmin mainittu, niin integroidut verkkolasku tarkoittaa siis sitä, että XML-data ja laskun kuva toimitetaan tuon meidän verkon läpi tuonne asiakkaalle. Suorat monta moneen yhteydet, eli tosiaankin tuolla muu maailma elää vielä tätä sanotaan ediaikaa. Eli edissä tehdään näitä point-to-point-yhteyksiä, eli aina yhdeltä yhdelle yhteyksiä. Meillä on myös valmiudet tarjota ediyhteyksiä, ne on tullut meille yrityskaupan kautta tuossa, jos oikein muistan, kevättä olla 2013, kun tuolta Belgiasta ostettiin yksi yhtiö juuri sen takia, että tuolle ediliikenteelle on vielä jonkun verran kysyntää tuolla Keski-Euroopassa, mutta kyllä se meidän lähestymistapa näihin asioihin on se, että noiden avoimien operaattoripalveluiden kautta ja tuon meidän Basware Commerce Networkin kautta näitä sanomia lähetetään, eikä lähdetä rakentamaan niitä point-to-point-ediyhteyksiä, mutta sekin tarjotaan, jos kysyntää on. Paketoidut ratkaisut, meillä on aika sanotaan, pyritään toimittamaan hyvin standardeja ratkaisuja juuri sen takia, että ne käyttöönottoprojektit olisi mahdollisimman kevyitä, että meille ja asiakkaalle optimaalinen tilanne on se, että päästään tekemään finvointi tai teaksiliittymään, niin sitten toi XML-data on meille, meidän kannalta helpoimmassa mahdollisessa muodossa.
Sitten on tuo Basware Portal, joka siis tarkoittaa tuota sähköpostilla lähettämistä, eli asiakas saa sähköpostiviesti, jonka kautta pääsee lataamaan laskun, ja tähän on tuotu myöskin toiminnallisuutta, että laskusta voidaan keskustella tuolla portaalissa, eli asiakas voi esimerkiksi reklamoida laskun, ja siitä voidaan keskustella, että onko laskutettu oikein, että niin kuin me englanniksi sanotaan collaboration, eli tällainen yhteistyö ja keskusteleminen on sellainen toiminnallisuus, mitä me ollaan tuotu myöskin tuohon meidän uuden sukupolven laskunkäsittelyratkaisuun, eli alustaan. Eli tavallaan tämä on otettu monilla asiakkailla ilolla vastaan, koska eivät sitten, ei tarvitse käyttää enää puhelinta ja sähköpostia näistä laskuista keskustelemiseen, vaan kaikki tieto löytyy tuolta portaalista, ja sitten tuolta portaalin kautta se tieto pystytään myöskin siirtämään sitten noiden meidän laskunkäsittelyratkaisuiden arkistoon, eli jokaisesta laskusta päästään myöskin näkemään, että mitä siitä on aikanaan keskustellut ja kuka ne on hyväksynyt ja niin edelleen. Paperilaskut, meiltä löytyy printtaussaitteja näin monesta maasta ja isoilla laskumassoilla tuo paperilaskutus tuo kustannussäästöjä. Meillä on paljon asiakkaita, jotka lähettää pelkät verkkolaskut meidän kautta, printtaut edelleen paperilaskut, mutta kyllä kannattaa kuitenkin lähteä liikkeelle siitä, että ottaa se meidän printtauspalvelu ja yhdistää siihen, että noin meidän aktivointipalvelut saa sitten parhaan mahdollisen hyödyn tuosta sähköisestä kaupankäynnistä. Ja aina maantieteellisesti lähin tulostuskomppania aina tulostaa laskut, eli tässä tapauksessa sitten toi meidän Suomen tulostuskumppani, jos teidän tapauksessa. Lähtökohtana on yleensä se, että tehdään toi meidän standardikuva, johon vaan laitetaan teidän laskun kuva, eli siis teiltä lähtee se XML-data, josta me sitten muodostamme sen laskun kuva, joka sitten menee sinne printtaukseen. Mutta on mahdollista toteuttaa myöskin teidän oma laskun kuva, eli tuossa kun speksataan sitä ratkaisua, niin analysoidaan sitä teidän laskun kuvaa ja katsotaan, että minkälaisella työmäärällä voidaan toteuttaa se, että jotkut on niin tarkkoja omasta brändistä ja omasta laskunkuvastaan, että haluavat sen myöskin pitää sen tietyn layoutin laskussa myöskin, jos siirtyvät meidän tulostuspalveluun. Se on ihan täysin mahdollista. Sitten seuranta ja raportointi, eli me tarjotaan tuollaista Basware Transaction Monitor-sovellusta, jolla jokikinen lasku, joka on lähetetty, niin pystytään näkemään 4 kuukauden ajalta logisin lähetetyistä laskuista. Pystytään näkemään, kuka on lähettänyt, milloin on lähettänyt. Päästään porautumaan laskun kuvalle, päästään näkemään laskun tilaa, onko se mennyt perille. Siellä on tällainen liikennevalotyylinen systeemi, eli vihreänä näkyy, jos on mennyt perille, ja sitten muun näköisiä värejä, jos niissä jotain ongelmia on. Ja jos vastaanottoasiakas käyttää meidän laskunkierrätysratkaisua, niin päästään näkemään jopa dataa siitä, että lasku on otettu kierrätykseen siellä vastaanottopäässä. Eli sitten on enää turha vastaanottajan ilmoittaa, että ei ole saanut laskua, kun on näyttää sitten sitä dataa tuolta sähköisestä järjestelmistä, että no kyllä se on teille asti mennyt, että meillä on vastaanottokuittaus sähköisessä muodossa tullut. Sitten pystytään tuottamaan ihan tällaisia graafisia raportteja siitä, että mikä on laskujen tila ja tämä on tämä raportointi, mihin me ollaan paljon panostettu myöskin tuolla vastaanottopuolella ja hankinnasta maksuratkaisuissa, eli puhutaan tällaista Basware Analytics-tuotteesta, jolla pystytään sitä laskunkierrätyksen tehokkuutta arvioimaan erinäköisillä tunnusluvuilla ja graafisilla raportoinneilla, ja samoin myöskin tuolla lähtevässä päässä päästään näkemään aika havainnollisella tavalla siitä se, että mikä tilanne tuon lähtevän pään osalta on. Sitten tarjotaan myöskin sähköistä arkistointia. On sanotaan näin, että tälle on suhteellisen vähän kysyntää, että yleensä yrityksillä on jonkunnäköiset sähköiset arkistointiratkaisut olemassa jo valmiiksi, mutta meillä on olemassa tällaisia integroituja verkkolaskuratkaisuja, joissa lähetyksen yhteydessä tuonne arkistoon syntyy duplikaattia. Tämä on sitten semmoinen pysyväisarkistointi, että niin kuin mainitsin tuon BT-monitorin yhteydessä, niin siellä tiedot säilyy vaan sen muutaman kuukauden, mutta sitten tuohon meidän e-invoice-arkistoon laskut voidaan arkistoida sitten pysyvästi. Aina silloin tällainen, että keskusteluja tulee, mutta sanotaanko näin, että yleensä se tapa arkistoida on joku muu. Jos käytetään esimerkiksi meidän e-office-ostolaskun käsittelyä, niin e-office tarjoaa tällaisen avoimen arkiston, ja monesti ne
myyntilaskut päätyvät sitten sinne e-officen arkistoon tai e-invoice-arkistoon sinne. Sitten meillä on globaali asiakastuki. Tarjotaan näinkin monella eri kielellä sitä tukea. Eli meidän keskeisimmille markkinoille tarjotaan sillä kyseisellä kielellä se tuki. Suomen osalta tuki on täällä Suomessa, eli ei tarvitse Intiaa tai Viroa soitella, että meillä on suomenkielinen helppari täällä ja teitä palvellaan Suomesta, samoin kuin sitten noissa meidän muissa keskeisissä markkinoissa. Että esimerkiksi tuolla Keski-Euroopassa, niin kyllä se paikallisella kielellä tarjottu palvelu on aika tärkeää, varsinkin tuollaisessa patriottisessa maissa kuin vaikkapa Saksa, jossa kovasti arvostavat sitä oman kielen osaamista. On muuten lähes tänään saksaa, että saa nähdä, kuinka paljon uskallan puhua saksaa. Meikäläisen kielitaito on sillä tasolla, että ein bier bitte, ettei muuta irtoakaan. Ja me tarjotaan myöskin sitten globaalia helpdeskiä, joka on sitten tuommoinen 245-palvelu, eli jos ei sieltä omasta lokaalista helpdeskistä saa sitä tarvittavaa tukea, niin sitten me tarjotaan myöskin globaalia helpparia sitten englanniksi, että monesti tällaisissa ruuhkahuippuina, kun nuo lokaalihelpparit syystä tai toisesta ovat niin kuin sanotaan suorituskykyisen äärirajoilla, niin jonkun verran sitten ohjataan asiakkaita tuonne globaaliin helppariin, varsinkin semmoisessa bisneskriittisessä hädässä, että pitää nopeasti saada palveluiden vuorokauden ympäri sitten arkipäivinä sitä apua tarvitaan. Sitten siirrytään vastaanottoon, päästään sitten vanhempi kollega ääneen, eli Jari Lampinen jatkaa tästä. Onko tässä vaiheessa nyt kysyttävää jo täällä tai sitten webinaarikautta? Mikäli ei, niin mä päästän Jarin ääneen sitten. Tein muuta. Olisiko pieni tauko, haluaa joku ottaa kahvia, leipää, sämpylää? Niin, aika on hyvin, että tässä vaiheessa on mahdollista pitää myöskin lyhyt tauko. Jos tarvii käydä virkistäytymässä, niin käytävät löytyy WC. Joo, no eikä siinä mennään eteenpäin. All right, meillä on aikaa tässä vielä reilusti ja käydään läpi laskujen vastaanottoon liittyviä ratkaisuja ja palveluita, mitä ollaan tehty. Ja täällä on meidän asiakkaita, jotka käyttää meidän laskujen kierrätysjärjestelmää tai laskuautomaatiojärjestelmää, mutta on myöskin asiakkaita, joille ei tällä hetkellä ole mitään meidän laskuautomaatiojärjestelmiä käytössä. Passvaren palvelut sanomavälityksessä ei ota oikeastaan kantaa siihen, mistä lasku lähtee tai minne se päätyy. Ollaan siinä mielessä tässä sanomavälityspuolella irrallaan niistä, ettei olla niin sidottu siihen, mikä laskuautomaatiojärjestelmä on asiakkaalla käytössä. Me voidaan tuottaa sitä aineistoa sinne teidän järjestelmiin. Toki kun käytössä on meidän omat järjestelmät, niin se integraatio on vähän tiukempi. Me saadaan parempaa laskudataa tuotettua sinne laskuautomaatiojärjestelmään ja pystytään sillä tavalla palvelemaan omia asiakkaita varsinkin paremmin kun tunnetaan, mistä järjestelmästä on kysymys, niin me saadaan myöskin sitten se tuote sinne oikeassa muodossa ja mahdollisimman rikkaana tavallaan se laskuaineisto. Niin kuin Juho näytti tuossa kalvoja, jossa toivotaan ja pyritään siihen, että voidaan tarjota laskun lähettäjälle, että kaikki olisi 100-prosenttisesti sähköisiä laskuja, niin samalla lailla laskujen vastaanottopuolella me tarjotaan tällä hetkellä mahdollisuutta vastaanottaa kaikki laskut sähköisessä muodossa. Ja käydään läpi noita palveluita, mitä kaikkea täällä tulee sitten. Juha mainitsi tuon portaalin, voidaan katsoa sitä, mitä se pitää tänä päivänä sisällään. Mitä me tarjotaan toimittajille. Me tarjotaan skannauspalveluja ja sitten tietysti laskuvastaanottajalle. Me tarjotaan tämmöistä pilviskannausta.
joka on tämmöinen vähän hybridimalli, jossa asiakas itse skannaa laskukuvia, mutta se kaikki aineisto sitten pureskellaan tuolla meidän palvelussa ja tuotetaan sitten verkkolaskuna asiakkaan järjestelmään. Aktivointipalvelut myöskin tällä puolella hyvin vahvasti mukana, eli pääsääntöisesti aina kun asiakkaat hankkii meiltä jotain skannauspalveluita, niin niihin tavallaan tai toisella otetaan mukana aktivointipalvelut. Eli me lähdetään aktivoimaan todella niin kuin voimakkaasti toimittajia siirtymään sen sähköisen laskun käyttäjäksi. Meillä ei ole mitään niin kuin syytä olla maailman suurin skannaaja tuolla markkinoilla, ja kaikki uudet asiakkaat, jotka rupeaa skannaamaan, niin on tavallaan meille vähän semmoinen huono juttu. Tehdään kyllä sitä mielellään, mutta yritetään siirtää mahdollisimman nopeasti pois sieltä. Ja kysykää, tulee jotain kysymyksiä, keskeyttäkää. Kuinka moni teistä vastaanottaa tällä hetkellä teidän yrityksessä jo näitä sähköisiä laskuja? Muutamia käsiä nousi. Ja tuolla webinaarin päässä, tuolla langan päässä, niin siellä on sitten tietysti meidän muita asiakkaita, joilla myöskin se vastaanotto aika hyvin hallussa. Vähän samantyylinen kalvo. Eli tästä toimittaja-aktivoinnista niin me pyritään sen avulla saavuttamaan se, että saadaan mahdollisimman paljon niitä verkkolaskuja, koska silloin alemmat laskukohtaiset kustannukset menee alaspäin. Meillä on tällä hetkellä ehkä paras esimerkki meidän asiakkaista VVO. Tällä hetkellä noin 90% kaikista heidän vähän päälle 200,000 ostolaskusta tulee sähköisenä. Voitte vaan kuvitella, mikä säästys on siellä ollut siellä organisaatiossa, kun on päästy semmoiseen lukuun. Ja siinä me käytettiin tätä toimittaja-aktivointia ja heillä myöskin portaali käytössä. Heillä on omilla kotisivuillaan hyvät ohjeet toimittajille, kuinka lähettää laskuja, mitä lasku pitää olla tietoa. Sieltä löytyy kaikki yksiköiden OVT-tunnukset ynnä muut kaikki tällaiset näin, että ne on hyvin paljon panostanut siihen. Ja siellä on saatu hyviä lukuja siitä. Ja asiakas on ollut tosi tyytyväinen. Eli aina tämmöistä kannattaa lähteä miettimään, tekeekö sen yksin, tekeekö yritys itse sen vai ottaako sen palveluna meitä sitten. Tässä on vähän, en käy niin tarkkaa tätä läpi. Meillä on aktivointisivustot, jonka mä haluan näyttää. Tämä aktivointisivustot meiltä löytyy myöskin tuonne lähtevälle puolelle. Mutta ideana näissä aktivointisivustoissa on se, että tämä nyt on vähän malli. Sen saa tällä hetkellä aika monella kielellä. Ja täällä jaetaan sitä informaatiota niille toimittajille. Ja ideana tässä on, lähetätkö jo verkkolaskuja? En lähetä. Jos lähettää, valitse operaattori, mitä käyttää. Täältä löytyy lista esimerkiksi tällä hetkellä näistä meidän kumppaneista. Täyttää omat tietonsa täällä ja lähettää. Tämän kautta saa niin kuin sitten taas lisää ohjeita, mitä pitää tehdä. Aktivointisivustojen ideana on se, että nämä toimittajat ei soittaisi teille, häiritsisi teidän reskontrahoitajia, ei ne soittaisi meidän helppariin. Toki me autetaan tarvittaessa, toki tekin varmaan autatte. Mutta näiden aktivointisivustojen ideana just nimenomaan, että tämä toimittaja olisi oma niin kuin aktiivinen itse ja täyttelisi näitä tietoja täällä ja saa sitten ne ohjeet, kuinka teille lähettää laskuja. Kumpi se näistä on. Tämä. Eli tämmöinen palvelu on tämä meidän toimittaja-aktivointi. Ja ideana sit tietysti, että me saadaan teiltä, jos me lähdetään tekemään sitä, niin sähköpostiosoitteita,
asiakkaiden yhteystiedot, jonne me lähetetään informaatiota, jotta he käyvät kirjautumassa sitten näiden sivujen kautta. Et näistä me toimitetaan sitten aina säännöllisesti teille raporttia, kuinka paljon toimittajat on aktivoitunut. Toki sitä itsekin näkee. Toimittajan aktivointi, tämä ei ole mikään tämmöinen kampanja, että tämä kestäisi kuukauden tai kaksi kuukautta. Tämä kun tehdään, niin tämä jää nämä sivustot elämään olemaan sitten hamaan tappiin saakka, jos niin haluaa. Sitten kun lähdetään näiden aktivointien kautta liikkeelle, niin joko te itse tai sitten meidän kautta me lähdetään miettimään, että mikä voisi olla sille toimittajalle oikea vaihtoehto. Jos teillä on käytössä meidän portaali, niin silloin ohjataan ne toimittajat sinne portaaliin, jos ne on koko luokaltaan pieniä, laskujen määrä on vähäinen kuukausitasolla, tai se toimittaja on ulkomaalainen, joka ei ymmärrä siitä sähköisestä laskusta yhtään mitään, niin hän sitten kirjautuu tuonne portaaliin, näpyttelee ne laskut siellä ja saatte ne taas sähköisesti sinne omaan järjestelmään. Meitä löytyy tämmöisiä kevyitä edullisia virtuaalitulostimiä, eli toimittaja voi periaatteessa tulostaa laskun niin kuin tänä päivänä, mutta se siirtyy se lasku tuon tulostimen avulla meidän palveluun, jossa muodostuu sitten taas siitä verkkolasku. Sitten jos lähdetään tekemään vähän näitä järempiä, niin sitten neuvotellaan sen toimittajan, teidän toimittajan kanssa, että voisiko sitten olla joku tämmöinen niin sanottu kiinteä integroitu ratkaisu ehkä parempi sitten. Ja sitten tietysti täällä näiden meidän kumppaneiden kautta, niin me voidaan sitten myös, me ollaan paljon tehty näitä tämmöisiä aktivointeja, missä esimerkiksi toimittaja on ulkomailla, niin yritetty heille sitten, että jos heillä on joku operaattori käytössä jo, niin kuinka se sitten tapahtuu, se laskun lähettäminen, mitä sen kanssa on. Et meillä on aktivointitiimejä tällä hetkellä kaikissa maissa, missä me tällä hetkellä oikeastaan operoidaan, niin sieltä löytyy näitä henkilöitä, jotka aktiivisesti tekee tätä työtä. Skannausvaihtoehdot, eli tosiaan niin joko meidän skannauspalvelu, jolloin me avataan teille omat postilokerot ja toimittajat lähettää ne paperilaskut sinne postilokeroihin, josta me sitten ne kerätään, avataan kuoret, poistetaan niitä, skannataan ne, tehdään se tulkinta, tunnistus, validointi ja toimitetaan ne sitten verkkolaskuina tuonne teidän järjestelmiin. Jos teillä on jo olemassa olevia omia postilokeroita, niitä me voidaan hyödyntää. Silloin toimittajalle ei tarvitse ilmoittaa, että on uusi postilokero, mihin lähetät ne. Ohjataan ne vaan tuolta teidän postilokerosta sitten meidän palveluun ne laskut. On olemassa myöskin sitten vaihtoehto, eli toimittaja voi lähettää, vaikka me ollaan puhuttu nyt, että PDF ei ole mikään sähköinen lasku, mutta toimittaja voi lähettää PDF-laskun suoraan meidän palveluun. Me avataan semmoinen, kuulostaa hassulta, sähköpostilaatikko. Eli toimittajat voi lähettää sinne sähköpostilaatikkoon PDF-laskuja, josta me taas ne napataan tuonne meidän palveluun. Tehdään siellä taas tulkintavalidointi ja toimitetaan ne teille järjestelmään sähköisesti. Asiakkailla saattaa olla paljon toimistoja ympäri maailman tai ympäri Suomen, joihin tulee satunnaisesti laskuja, niin silloin me voidaan tarjota teille tämmöinen cloud scani, eli te voitte skannata ne kuvat siellä toimistoissa tai maayhtiöissä, missä nyt ikinä tehdäänkään sitä, ja silloin se skannattu kuva siirtyy tuonne meidän palveluun, ja me tehdään taas se tulkinta, tunnistus, toimitetaan se taas sähköisenä verkkolaskuna teidän järjestelmään. Meillä on paljon hyviä esimerkkejä tästä tuotteesta, ja silloin edelleenkin niin
teidän postilokerot tai postiosoite laskuille niin säilyy teidän omana, eli se toimittajan informointi ei ole niin oleellista. Hyvä kysymys varmaan, mutta niin miten sanotaan verkkolaskuna meidän tuon vastaanottajalle? Meillä on itse käytettävissä passwordskannerit ja muut, niin miten se hyväksyntä tapahtuu? Silloin se tapahtuu siellä teidän laskujen käsittelyjärjestelmässä, ostolaskujen käsittelyjärjestelmässä, mikä teillä nyt sitten ikinä onkaan käytössä. Tarkistushyväksyntä siirtomaksatukseen sitten. Toki me niitä tarjotaan sitä koko ketjua. Jos ei ole tai on hankkimassa tai harkitsemassa jotain uutta, niin mielellään tullaan kertoa lisää siitä, mitä se sähköinen ostolaskujen käsittely tänä päivänä on. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin se voi olla periaatteessa ihan mikä hyvänsä Erkki täällä taustalla. Ei tässä tapauksessa niin se netin klientti, että se vaan pyörähtäisi hyväksytä selvää sitten kirjoittaa. Mistä sä oot? Lähtiä varoilta. Onko teillä meidän IP-käytössä? On. Joo, se on tehty se diili jossain muualla. Joo, Suomessa. Niin onkin joo, mä muistan. Joo. Eli siellähän se teidän siellä IP:ssä on tämmöinen PT-IPC-konnektori, joka käy noukkimassa ne laskut tuot meidän palvelusta. Ja sitten ne lähtee kiertoon, Reskon rahoitaja ohjaa ne kiertoon sitten sovittujen sääntöjen mukaan, kenelle se menee tarkistettavaksi, kenelle hyväksyttäväksi. Olisiko tästä jotain kysyttävää? Jos te haluatte, mä voin näyttää, miten tuo CloudScan toimii. Olisi kiva nähdä. Hyvä, sori. Mä jää odottamaan, että tulee jotain lisää vielä. Mitähän mä nyt teen, että mä en sählää tätä. Eikö nyt mä muistakin? Mä näen täältä, mitä mulla on täällä näkyy. Jos täällä näkyy jotain jännää. Oliko se nyt niin, että tuo vikaa? Mulla näkyy se skannaus vai? Joo. Joo. Mitäs nyt näkyy? Nyt näkyy, joo. Hyvä. Eli tässä on tämä CloudScan, niin tämä toimii pilvessä, niin kuin mainitaankin tuossa tuotteen yhteydessä. Tämä ladataan tuolta meidän palvelusta ihan netin kautta. Tämän asentamiseen menee noin 5 minuuttia, jos sitäkään. Mulla ei nyt ole tässä skanneria. Mä käyn hakemassa nuo tiedostot tuolta levyn kulmalta. Te näette nyt tässä samalla meidän uuden tuotteen. Tämä ei ole vielä ihan ready myyntiin, mutta ollaan kehittämässä tämmöistä Cloud Capture-palvelua myöskin teille käyttöön. Mä otan tästä muutaman laskun. Nyt mä skannasin ne. Mä voin niitä katella tässä. Jos ne laskut on jotenkin epäselviä, niin täällä on tämmöisiä välineitä, jolla pystyy poistamaan laskuilta surureunoja. Jos siellä olisi ollut esimerkiksi niitin reikiä, jotka näkyy yleensä skannauksessa mustana täplänä, ne pystyy poistamaan täältä tässä vaiheessa.
jos ne laskut on skannattu jotenkin vinoon, ne voidaan oikaista täällä ennen kuin ne lähetetään tuonne meidän palveluun. Miksi se miten jälkeen poistaa? Koska se saattaa olla, että se kasvattaa kuvan kokoa tai se on jonkun tekstin vieressä, että se häiritsee sitä optista merkin tulkintaa. Eli kaikkea tällaisia kuvan parannukseen tehtäviä asioita. Me tehdään näitä samoja siellä meidän omassa skannauspalvelukeskuksessa, näitä samoja asioita. Mutta asiakas voi tehdä niitä tässä itse ja tuottaa tavallaan sen laskun hyvälaatuisena tuonne meidän palveluun. Nyt mä lähetän sen tästä. Niin nyt se lähtee meidän palveluun ja tämä on nyt ihan livenä. Eli mä teen tässä nyt sillä tavalla näitä asioita, että normaalisti tällä hetkellä asiakkaat, kenellä meidän CloudScani on käytössä, tai jos nyt hankkisi CloudScani, niin me tehdään nyt tuo OCR siellä meidän palvelukeskus. Eli me tulkitaan sieltä laskulta ne ennalta sovitut tiedot, ennalta sovitut kentät me käydään läpi. Siellä on laskun numero, laskun summaa. Tämän tyyppisiä asioita. Ja tässä on laskulta tunnistettu nyt tietoja. Täältä on päivämäärää. Laskun numeroa. Laskun loppusummaa. Nämä on kaikki automaattisesti nyt tulkittu. Pankkitietoja, watteja ynnä muuta. Ja jos nämä kaikki on ok, niin nämä laskut toimitetaan sitten teille järjestelmään. Yksinkertainen, helppo. Eli tällaisen voi tehdä siellä omassa ostoreskontrassaan, tai sitten me tehdään tämä tulkinta tuo meidän palvelussa, ja se tulee automaattisesti sitten verkkolaskuna teille. Olisiko tästä jotain kysyttävää? Tämä Cloud Capture on uusi tuote. Tälle en uskalla aikatauluun sanoa, koska tämä tullaan julkaistamaan, mutta tämä Cloud Scani periaatteena, kun sä itse skannaat tämä osuus, niin on olemassa ja myynnissä toimitettavana. Mutta taas sitten tämä Capture on ihan uutta, jota ollaan suunnittelemassa meidän lähinnä e-office-asiakkaille. Mutta toki käy kaikille muillekin. Täällä on itse asiassa kysymys tullut jo tuosta laskujen vastaanotosta, huomasin sen tässä. Eli täällä on ilmeisesti meidän e-office-käyttäjä, joka kysyy, eli kun lasku tulee, niin e-office ymmärtää, kenelle kyseinen lasku on mentävä ensimmäisenä tarkistettavaksi. Ei siis tarvitse kenenkään käsin aloittaa kiertoja, valita ensimmäinen tarkistettavaksi. Joo, siinä voidaan toimittajan taakse voidaan tallentaa tällaisia oletuskiertoja, eli esimerkiksi tai jos laskussa esimerkiksi vaikka mainittu jonkun henkilön nimi, niin se voidaan ohjata sieltä sitten suoraan oikealle henkilölle. Toki me pyritään noin laskukierrätysratkaisuihin tuomaan automatiikkaa sekä tuon tilien että sitten sen varsinaisen hyväksymiskierron osalta. Ja toki näitä kaikkia, mitä tässä nyt käydään läpi ja näytetään, niin tullaan mielellään kertoa paikan päälle. Katsotaan sopiva ajankohta, niin tullaan käymään teillä, katsotaan mikä palveluista voisi olla teille hyvä vaihtoehto, mitä voisi katsoa vähän tarkemmin, jos haluaa kerätä sitten talon sisältä vähän väkeä paikan päälle myöskin, niin onnistuu, niin me tullaan mielellään kertoa näistä
sitten kyllä ihan paikan päällä. Eli se oli Cloud Scani, portaali, kuinka monelle portaali on tuttu täällä paikan päällä oleville. Okei, eli toimittajaportaali, Passware on tehnyt tämmöisen palvelun jo muutama vuosi takaperin. Silloin kun me aloitettiin tätä meidän skannauspalvelua kehittämään, niin sitten sen rinnalle tuotiin myöskin tämmöinen toimittajaportaali. Ja toimittajaportaali ideana on se, että se on laskun vastaanottajan tarjoama palvelu omille toimittajilleen. Ja siihen on tullut tietysti vähän lisää tämän uuden sukupolven myötä. Ei käydä tänään niin tarkasti läpi näitä muita ominaisuuksia. Keskitytään enemmän tähän laskun vastaanottoon, mitä se pitää sisällään. Ja vähän aikatauluista, miten tämän kanssa ollaan niin kuin etenemässä. Meillä on tällä hetkellä portaalissa toimittajia about tuommoinen 8000, sitä luokkaa suurin piirtein ympäri maailmaa. Kaikki toimittajat on eri tavalla aktiivisia. Meillä on toimittajia, jotka saattaa lähettää portaalin kautta yhden laskun kuukaudessa, ja sitten siellä on toimittajia, jotka saattaa lähettää useampia kymmeniä laskuja kuukaudessa. Et se on aika niin kun laaja skaala, minkä tyyppisiä siellä on nämä toimittajat. Lisäksi on olemassa myöskin toimittajia, jotka vastaanottaa tilauksia tämän portaalin kautta. Eli tämä on myöskin tämmöinen kanava tilauksille, jossa teidän hankintajärjestelmä, on se sitten meidän PM, Purchase Management, tai sitten joku muu hankintajärjestelmä, niin pystyy tuottamaan tilauksen tänne meidän portaaliin, josta taas toimittaja saa tiedon sähköpostiinsa, kirjautuu sisään, pystyy tekemään sen tilauksen sillä tavalla, että tilausvahvistukset, ja sitten myöskin kääntämään sen tilauksen laskuksi. Eli siellä on semmoinen flip-up-mekanismi, jolla pystyy sen kääntämään sitten tilauksen laskuksi tuolla portaalissa, ja silloin te taas saatte siltä toimittajalta yhden sähköisen laskun sisään. Täällä on tämmöinen träkki, jossa esimerkiksi tämä laskun lähettäjä, teidän toimittaja, pystyy seuraamaan ihan reaaliajassa, miten se lasku on saapunut teille, milloin se on vastaanotettu, milloin se on käsitelty, milloin se on menossa maksu. Tätä pystyy kääntämään vielä myöskin toistepäin, eli tämmöiseksi email light-palveluksi, jossa jos teillä ei olisi mitään laskujen käsittelyjärjestelmää, niin toimittaja pystyisi lähettämään tätä kautta teille laskuja. Te kävisitte ne hakemassa täältä. Eli tämä on aika laaja, mutta keskitytään tuohon laskuihin tällä hetkellä, ja oletuksena, että te tarjoatte tämän palvelun omille toimittajille. No, kenelle tämä on suunnattu, niin totta kai isot ostajat, suuri määrä pieniä toimittajia. Tai ne toimittajat on hajalla ympäri maailmaa, niillä on hirveän vaikea mennä kertomaan, että miksi te haluatte just nimenomaan heiltä jonkun sähköisen laskun. Ohjaatte ne tänne portaaliin erilaisten aktivointipalveluiden avulla, mikä se nyt sitten ikinä onkaan. Meidän omissa järjestelmissä laskun käsittely siellä ostolaskujärjestelmässä säilyy ennallaan, mutta toimittajat voi seurata laskun käsittelyä etenemistä portaalin avulla. Eli joskus on tämmöisiä kriittisiä toimittajia, jotka elää kädestä suuhun,
rakennusalalla esimerkiksi ei ole paljon rahaa kassassa, niin ne saa nähdä sen näkymän, että se lasku on vastaanotettu, se lasku kiertää sieltä eri järjestelmässä, se on oletettavasti kohta menossa maksuun. Ei tarvitse soittaa reskontrahoitajalle tai yhteyshenkilölle. Laita vähän nopeampaa, pistä vauhtia siihen laskun käsittelyyn. Ja edelleenkin, toki suositellaan meidän omia järjestelmiä, mutta pelittää kyllä ihan muidenkin järjestelmien kanssa. Pientoimittajat verkkolaskuttajaksi, eli tuonne portaaliin voi se pieni toimittaja lähettää PDF-laskuja, josta te voitte sitten käydä ne noutamassa. Näitä on muutamia toimitettu täällä Suomessa, että on lähtenyt nyt liikkeelle myöskin. Käsittelyn seuranta. Tässä on malli siitä viestistä, mitä tämä asiakas saa ja haluaa lähteä sitten poimimaan sen laskun tuolta meidän portaalista. Keskustelukommentti. Katsotaan sitä tuolta portaalin kautta. Kun mennään tuonne demon kohta, niin mitä se tarkoittaa käytännössä. Eli tässä nyt te olette lähettäneet teidän toimittajalle, että en hyväksy tätä laskua tai tässä laskussa on jotain epäselvää, jonka jälkeen se keskustelu tallentuu siinä portaaliin. Ei tarvitse soittaa, ei tarvitse käyttää jotain muita työkaluja sen kanssa. Voidaan tämän kautta keskustella sitten laskuun liittyvistä asioista, ja siitä jää sitten jälki sinne järjestelmään ja tämmöistä vähän auditeilijä sitten sen osalta. Ja tosiaan niin me ollaan nyt tämän vuoden aikana, nyt tämän loppuvuoden aikana, me tullaan korvaamaan tämä meidän vanha portaali. Ja me tullaan korvaamaan sillä tavalla, että tämän Q4 aikana asiakkaat, joilla on vähän toimittajia, vähän laskuja siellä, tai pelkästään laskuja, niin tullaan vaihtamaan automaattisesti. Mä voin näyttää tuosta tämmöisen muutaman dian, jota me käytiin läpi tuolla meidän käyttäjäpäivillä, jossa on kerrottu aikatauluja, miten me tullaan yliheittämään nämä vanhat tuotteet tähän uuteen, minkälaisella aikataululla ja minkälaista kommunikointia me tehdään teidän kanssa. Pistän tästä tämän poikki. Eli tässä on, ja mitä meidän asiakkaat on sanonut tästä uudesta portaalista, me ollaan käyty läpi asiakkaiden kanssa tätä, ollaan näytetty, he on päässyt itse testaamaan, kokeilemaan. Paljon helpompi kuin vanha versio, selkeämpi, laskun ulkoasu selkeämpi kuin ennen. Osasin tehdä laskun ilman ohjeita. Meillä on olemassa sitten tähän uuteen portaaliin, niin meillä on hyvät videot olemassa, hyvät ohjeet olemassa, meillä on pikaopas olemassa, jossa kerrotaan hyvinkin tarkasti, mitä pystyy tekemään ja mitä pitää tehdä.
Siellä oli läpikäyttöohjeet huvin vuoksi, selkeät ohjeet, aika hyviä kommentteja asiakkailta. Me huolehditaan kokonaan tästä migraatiosta, eli asiakkaiden ei tarvitse huolehtia siitä. Ei mitään kustannuksia tai käyttökatkoja. Kaikkien toimittajien käyttötunnukset käyvät sellaisenaan uudessa portaalissa, eli toimittajienkaan ei tarvitse pähkäillä sitten näitä, että mitä nyt täytyy ja miksi pitää tehdä taas jotain uutta. Me aktivoidaan näitä meidän portaaliasiakkaita nykyisin tai tällä hetkellä. Asiakas saa portaalin käyttöönsä tämmöinen tutustumisaika, aktivoidaan toimittajia taas, vanhan portaalin jäädytys ja vanhan portaalin alasajo tämmöisellä roadmapilla mennään. Ja tässä on, milloin tätä tehdään, niin laskuja vastaanottavat asiakkaat, pienet volyymit, niin tosiaan tehdään tämän vuoden loppuun mennessä. Aloitellaan isoista volyymeista myöskin tässä, viedään se Q1 aikana loppuun. Ja sitten meillä on lukuisa joukko asiakkaita, joka käyttää myöskin tätä meidän nykyistä portaalia ja tulevaa portaalia, niin tämmöisenä tilauskatalogipiirteitä käyttäviä ominaisuuksia. Eli siellä tosiaan niin tuotekatalogeja siirretään ja tilauksia välitetään. Tällaisella aikataululla mennään ja meitä päin kontaktoidaan asiakkaita ja käydään läpi näitä eri vaiheita. Onko siellä linjan päässä mitään tähän portaaliin liittyen? Ei ole tullut siihen. Hyvä. Siellä mun käsittääkseni oli asiakkaita, kenellä portaali on käytössä. Ja saatte myöskin nämä materiaalit, niin pääsee katsomaan. Ja täällä on meillä tämmöinen infosivu. Ja täällä näkyy myöskin näitä videoita tästä uudesta palvelusta, käyttöohjeet, laskun luominen uudessa palvelussa. Lisätietoja voitte täältä hakea, käyttöohjeet täältä lataa. Eli kannattaa käydä katsomassa, että minkä näköinen tämä on. Mutta mä käyn tuosta ihan livenä vielä tuon portaalin läpi. Eli mitä hyötyjä? Kaikki toimittajat mukaan sähköisten sanomien maailmaan, helppo toimittajalle, aito verkkolasku suoraan ostolaskujärjestelmään. Saadaan myöskin nuo hankinnat sinne toimittajalle. Yleensä toimittajat, kun niiltä pyytää verkkolaskuja, niin ei nyt kaikki, mutta useimmiten saattaa vastaus olla, että ei ole kyvykkyyttä, ei pysty, ei voi. Mun järjestelmä on jotain vuodelta keppi ja kivi, tai se on, asiakas kuvittelee, että heillä on sappi, se on niin vaikeaa, se on orakkeli, se on kauhean vaikeaa, kallista. Voi aloittaa tämän tyyppisellä ratkaisulla, lähteä liikkeelle ja sitten miettiä jossain vaiheessa, pystyykö sitä kehittämään omat toiminnanohjausjärjestelmää, saako siihen jotain lisää ekstraa sitten, että saa sieltä aidosti niitä laskuja lähtemään sähköisesti. Ja se, mikä tietysti toimittajalle niin on hyvä asia, niin se ei maksa mitään. Me voitaisiin tässä vaiheessa hypätä tuonne itse portaaliin ja katsoa, miltä se näyttää livenä. Joskus mä pääsen täältä. Hetkinen. Pause. Nyt se näkyy toisessa.
näkyy. Pitää päästä täältä pois. No. Miksi se näkyy tää nyt siellä? Näkyy. Mitäs mä nyt teen sellaista, että... Onko se nyt pausella? No siis näkyy. Ei. Joo, on. Nyt ei näyttää. Paitsi tässä. Niin. Muutas nyt. Nyt näkyy. Joo. Ollaanko me nyt? Ollaan. Säkillä. Joo. Täällä voi vaihtaa kielen. Tässä on sisäänkirjautumissivu. No niin, nyt me ollaan kirjauduttu sisälle ja täällä sitten tietysti ensimmäisenä, mitä toimittaja tekee, on tietysti tekee tämän oman käyttäjätilin tänne. Voi jälkeenpäin muokata, vaihtaa salasanaa. Jos siellä on tytärorganisaatioita, mitä sovelluksia mulla on käytössä, näytä käyttäjä. Organisaation, mihin organisaatio kuuluu, jos on useampia portaalin käyttäjiä. Kaikki välilehdet, täällä näkyy kaikki lähetetyt, toimitetut, eli tässä on nyt toimittaja laittanut laskun eteenpäin, se on toimitettu vastaanottajalle. Täältä pääsee toimittaja katsomaan sitä omaa laskuaan, täältä näkee sen laskuhistoriaan. Toimitus käynnissä, toimitettu. Jos siellä on jotain liitetiedostoja, ne voi täällä näkyä. Täällä näkyy myöskin se XML, mikä on toimitettu. Laskun rivit näkyy täällä. Tai sitten voi katsoa asiakas, joka on vastaanottanut, näkee täältä saapuneet laskut, tai sitten toimittaja näkee tässä omansa. Laskun luominen, luo uusi. Täällä on se mun lähettävän organisaation yhteystiedot. Mä voin muuttaa, jos se onkin joku toinen näistä mun tytäryhtiöistä. Täällä on pakollisia tietoja, vastaanottajan tiedot. Verkkolaskuosoitteet, jos on tiedossa, laskun tiedot, eräpäivät, toimittajan viitenumero. Täällä on näitä kenttiä, mitkä on sitten täytettävä, pakollinen arvo, lisärivi, tuotekoodit, tilausrivi, tuotteen tiedot, kaikki tähän. Voi lisätä rivejä vaikka kuinka paljon.
Täällä voidaan vielä muokata toimitusosoitetta tai työmaan tietoja. Tämä on uutena täällä näin, jos toimitte sellaisella alalla tai joudutte esimerkiksi raportoimaan näistä työmaista verottajalle. Nämä kaikki yli 15 000 euron, niin täällä tämä toimittaja pystyy laittamaan tänne niitä tähän työmaa-avaimeen liittyviä raportointeja. Ja kun täällä on kaikki täytetty, lisätty vaikka se laskun kuva, laskun liite, tätä kautta voi sinne raahata tiedostoja, tai jos on olemassa se laskun alkuperäinen PDF-kuva jossain, niin se voi tuoda tänne. Lähetä lasku. Okei, mut puuttuu sieltä jotain. Asiakirjan sisällössä on virheitä, eli täällä on pakollisia kenttiä. Jos ne puuttuu sieltä, niin tämä lasku ei myöskään lähde. Mä voin tallentaa tämän, mä voin tehdä etukäteen tänne tämmöisiä luonnoksia näistä laskuista, jonka jälkeen niin se laskujen lähettäminen, syöttäminen, lopulliset, niin on helpompaa ja nopeampaa, tai sitten poistaa, jos en haluakaan. Katsotaan 1, 2, 3, 4. Moi. Eli nyt pakolliset tiedot on, ja voin lähettää sen. Aha. Täällä on edelleenkin jotain puutteita. Se on rivissä varmaan. Niin onkin varmaan. Nämä puuttuu täältä. Niin. Yksi. Kappaleen. Ja 100. Ja näin nyt Acme oli lähettänyt työkalun teille ja myöskin sen laskun sitten tässä näin. Ja nyt teidän mielestä tämä lasku on tähän nyt voi laittaa sitten laskun numerot tai jotain, kommentti, että hyväksy tätä tai että tuli yksi, vaikka piti tulla kaksi, laskutettiin kahdesta, on se mikä hyvänsä. Täältä sitten, kun lähettää tämän, niin tämä tieto menee sitten sen sähköpostin välityksellä sinne että sulla on kommentti täällä portaalissa, ja sitten voidaan ruveta keskustelemaan, ja kaikki tämä historia jää tänne sitten elämään. Otetaan tuosta. Nyt mä en kyllä yhtään tiedä, mihin sähköpostiosoitteeseen se meni. Menikö se Markolle vai kenelle se lähti mutta joka tapa. Täällä on kysymys, että tästä portaalista ilmeisesti lasku valuu e-officeen, jolloin vastaanottajan ei tarvitse välttämättä koskaan mennä portaan. Ei. Ei tarvitse mennä. Ei. Ja missä vaiheessa keskustelua voi käydä, kommenttia lisätä? Voitko olla siinä vaiheessa, kun on kierrossa se lasku vai vaan sillä respondassa, joka sitä lähettää tietoon tai joka sen laittaa sitten siirtää kirjanpitoon? Missä vaiheessa sitä voi käydä tätä keskustelua? Tätä voi käydä koko ajan tuo keskustelua. Eli siihen voi osallistua eri ihmiset eri vaiheessa? Tässä ei ole sitä ominaisuutta. Eli se meidän uuden sukupolven alusta ratkaisu, jossa tämä ostolaskujen käsittely tehdään, niin siellä pystyy niin kuin kommentoimaan koko ajan. Siellä voidaan lisätä sellaisia henkilöitä siihen, niin kuin, jotka ei liity millään tavalla siihen laskuun itse, mutta tavallaan siihen voidaan liittää vaikkapa joku yksikön johtaja tai siihen voidaan liittää vaikka reskontrahoitaja, jotta
hän tietää esimerkiksi, että miksi tämä laskun välitys on, niin kuin, tai laskun kierto on stopattu syystä tai toisesta. Ja siellä pystyy, mutta tässä ei pysty tekemään sitä. Tämä on niin kuin tämmöinen, että ketä tämän laskun on nyt vastaanottanut, niin pystyy kommentoimaan sen lähettäjän kanssa. Et tämän käyttäminen on yksinkertaista. Jos mä haluan muuttaa tämän sitten hyvityslaskuksi, hyvityslaskun numero, siellä oli nyt jotain. Anyway. Eli lähettää sitten tai tallennan sen tonne, lähetän sen hyvityslaskun myöhemmin, tutkin, että minkä takia pitää lähettää. Onko siellä nyt tapahtunut jotain sitten. Kun joskus sinne jotain muita palveluita otetaan käyttöön, niin täällä on tämmöinen sovellukset-osio. Eli nyt kun tässä asiakkaalla on ainoastaan käytössä tämä laskut, niin joskus jossain vaiheessa haluaa ottaa myöskin nämä hankintasanomat sinne samaan palveluun mukaan, niin sitten nämä aktivoituu sitä mukaan. Olisiko tästä portaalista jotain kysyttävää? Täällä on eräpäivittäjähaku ja laskun päivämäärittäin. Simppeli, yksinkertainen sovellus. Tosiaan meillä on paljon asiakkaita, ketkä käyttää tätä globaalisti. Suomessa on paljon asiakkaita, paljon toimittajia, eri kokoisia, eri kielialueilta. Kysymyksiä. Toki kun teille aikaisemmin tätä osalla käytössä, niin ei varmaan tuu heti mieleen, että miten tätä hyödyntäisi käytännössä, mutta niin kuin mä tuossa sanoin, että mielellään tullaan käymään ja kerrotaan lisää tästä. Ja voisiko se olla teidän yritykselle yksi kanava verkkolaskujen vastaanottoon, yksi kanava niille tietyille toimittajille? Jos lähettäjä käyttää vaikka ruotsia tai englantia ja vastaanottaja Suomea, niin toimiiko se automaattisesti? Silloin se asiakas valitsee siinä, kun lähtee toimittaja kirjautuu sinne, niin hän valitsee sen oman kielensä siinä, mitä haluaa käyttää. Tai sitten on sovittu, että englanti on se laskukieli. Kyllähän teille se tulee sitten siinä muodossa, kun se toimittaja sen tekee. Niin kuin se tekee tänä päivänä sen paperilaskullakin, että jos niillä on ruotsalaisia laskuja, englantilaisia laskuja, niin se tulee teille perille sitten siinä kielessä, että eihän se siellä Itellan palvelussa se posti muutu suomen kielelle. Että. Niin kuin lähinnä vaan siis tarkoitin, että tämän käyttöjärjestelmän käyttöjärjestelmän. Se on niin kuin se, että kun sen avaa, joo, sen kielen, kyllä, se kyllä, sitä oikein. Kyllä, joo, kyllä. Ja sitten totta kai lennossa vaihtaa sitten, että ei sen ihmeellisempää. Jos ei portaalista sen enempää, tosiaan niin mä laitan Terhi laittaa näitä tästä tietoiskusta teille myöskin tämän aineiston, ja täällä tosiaan on nämä lisäinfot, lisätiedot, videot. Käykää katsomassa niitä. Ja
Sitten mennään tänne takaisin. Okei. Joo, tosiaankin vielä ehkä semmoisena summa summarum yhteenvetona, että miksi meidät kannattaa operaattoriksi valita ja toimittamaan näitä palveluita, niin me ollaan uskottava globaali toimija. Kuulijoiden joukossa on paljon yrityksiä, jotka toimii kansainvälisesti eri kielialueilla, eri puolilla maapalloa, eli eri mantereilla, niin me ollaan aika omassa liigassamme tuossa, niin kuin sanotaan, globaalina toimittajana ja isojen ympäristöjen toimittajana. Meillä on paljon asiakkaita, jotka pyöritään isoja talouden palvelukeskuksia meidän kautta. Meillä on pitkä kokemus tästä, ollaan oltu verkkolaskubisneksessä pitkään. Ja toi tavallaan meidän intressi nostaa tuota sähköisyysastetta, niin se on sitten semmoinen niin kuin yhteinen intressi verrattuna moneen muuhun operaattoriin, niin me halutaan siitä paperista päästä eroon yhtä paljon kuin tekin, kun ehkä jotkut toiset sitten tekevät tuloksensa sieltä papereita, siitä niin kuin paperin käsittelystä. Sitten ja eikä siinä. Joo, eli tuossa täällä on vielä jotakin näitä tavallaan niin kuin argumentteja sen puolesta, että minkä takia meidät on valittu. Eli tässä taas korostaa juuri sitä verkkolaskutuksen arvolupausta, eli asiakasaktivoinnin kautta saadaan nopeasti sähköisyysastetta nostettua ja sitä kautta sitten sähköisen kaupankäynnin hyötyjä tuodaan esille. Ja sitten toisaalta, kun se ostolaskujen käsittely, eli se sovellus on myöskin saatavissa meitä, eli ei ole ainoastaan tuo laskujen välittäjä, vaan tarjotaan myöskin verkkolaskujen sitten sitä myöskin sitä laskun käsittelyä ja hankinnasta maksuun osaamista. Esitys olisi tällä erää tässä, että onko kysymyksiä nyt sitten joko paikalla olijoilla tai sitten tuolta lankoja pitkin esitystä seuraavaksi. Joo. Siellä on ehkä joku kirjoittaa. Okei. Vähän vaikuttaa siltä, että kysyttävää ei ole. Varmaan ilmeisesti tilanne on nyt se, että webinaarin osalta niin lähetys katkaissaanko nyt. Ja sitten tietysti tänne vielä tilaa on varattu vielä puoli tuntia, niin tänne saa tietysti jäädä vielä istuskelemaan ja meidän kanssa juttelemaan. Palautelomakke tulee webinaariosallistujille sähköisesti ja sitten teille on täällä paikalla olijoilla on tuollainen vanha-aikainen paperiversio edessä. Ja toki palautetta saa antaa myöhemminkin, pyytää lisätietoja. Tullaan mielellään paikan päälle käymään kertomaan näistä ratkaisuista. Eli pyytäkää ihmeessä sitä, että myyjä tulee paikalle, niin minä tai joku kollegani tulee sitten näistä ratkaisuista kertomaan tarkemmin. Muilla ei varmaan mitään lisättävää. Eikä niin, jos on nyt herännyt joku muu Basfaren tuote, ei välttämättä, jos on nyt tänään puhuttu verkkolaskuista, niin jos teillä on nyt herännyt jotain johonkin muihin meidän tuotteisiin, palveluihin, kysymyksiä, niin niitäkin toki vastaanotetaan. On se sitten matkahallintaa, on se sitten laskujen käsittelyjärjestelmää, on se maksuliikenneasiaa, et cetera, niin saa laittaa sitä palautetta ja kysymyksiä heittää, niin katsotaan sitten meitä oikeat ihmiset vastailemaan niihin. Joo, kyllä. Tosiaankin täällä on olemassa olevia asiakkaita jo, että jos tuntuu siltä, että asiakas vastaava ei ole vähän aikaa käynyt, niin ilman muuta siitäkin voi antaa palautetta, niin tullaan mielellään juttelemaan, että missä se tilanne tällä hetkellä teidän kanssa on. Kiitoksia osallistujille. Mulle ei tämän enempää, että ei muuta kuin yhteydenottolomaketta vaan tulemaan. Kiitos.